at the jobs on the bulletin board. Should take a look at the jobs. Rare. White pellet the beer. Hey! Boo. Mä en muista mihin tota tarvii, mut johonkin sitä tarvii. Ja mä haluun sen. Mennään metsästämään jouskarilla. Noin. Mikäs tohon nyt vaihdettais sitten? Joo, avistustakaan. Ehkä mä voin elää ilman tätä hetken. Noin. Normal arrows. Mikäs se tuolla on? No se ei varmaan ole se harvinainen, mutta... Siellä on joku toinen. Hetkän olis, missä se alueen rajat menee. Kyllä isohko alue. Hyppäskö se? Voi mahota. Eikö jaa, siellähän se jolkot tätä. Ootko se siinä? Nope. Ihan niinku täältäkin olisin kuullut jonkun äänen. Joo, joku ääni se olikin. Joo, juoksa vaan. Hassu eläin. Mua? Nope. Sehän vois niinku periaatteessa olla tuolla jossain alhaalla kii. Mutta... Vai pitääkö mun napsia nää kaikki ja katso, et siellä oli joku niistä? Se on jonkin puuhun kiiven. Ei kai enää sentään. Okei, tohon mä en yletä. Mikäs tuo möhö kasa tossa on? The rare animal must be killed. Of course. I know. Koska se tuo? Näyttää vähän siltä. Juoksee siihen malle, et seitä ei. Se ei. Nope. Ihme haaskausta. Tämäkö se sitten? Siellä. Pääsen juoksemaan karkuun. Oi hitto. Oho! Hupsista, mistäs tämä tuli? Takasin. Kylläpä se nyt jolkottelee. Hetkone. Mulla ei oo nuolia, voi pentele. Damn! Pitää käydä hakemassa tuolta. Tai sit mä oisin noukkinut ne, mitä mä ammuin hutiin, mutta... No joo. Siinä nyt on sitten.
siellä. Jaraikam. Tule, tule, tule. Mitä siihenkö ei riitä yksi? Höh. Vai eikö mä vaan osun? Tässä jotain nuolia enemmänkin sitten vai hä? Ei. Miksi? Muut kuoli kerrasta. No niin. Oi mavon silmä, että oli hankala. No joo. Siinä. Mitäs siitä nyt sitten pystyy tekemään? Näytäpä mulle se pikkunen ruudu tuossa oikeassa yläkulmassa. No. Ei sitten, mä menen itse katsomaan. Mikähän se oli? Rafting. Nope. Joku näistä? Wallets? Nope. Tänä. No niin. No niin. Sen sähkövilkkukin se mitä mä olin odottamassa, mutta no joo. Nythän teit on jo täällä paljon sitten. No niin, mutta sitten. On täällä. Tonne. Joo. Eiköhän tää tässäkin vaiheessa sillä lailla, että nähdään siellä, jos semmoinen törmää johonkin aivan sensaatiomaiseen matkalla. Hetki. Krokodiili, jos sen väärin näin. Sehän on sensaatiomaista. Joo, siinä. Pahis. Random skill point. Mistähän tuo tuli? Tarpeeksi juossu vissiin tai jotain. Näin kai se käydään pistämässä. Oho. Sorges. Pökäsin mikkiä. No taas sit mulla vaan oli se jo. Mutta mikäs? Mikäs? No selvästi ton mä tarviin ainakin. En löytänyt mitään muuta ollut järjestettävän tärkeetä. Ah nope. Jolla on totakin ilmeisesti kohtuu lähellä. Joo, sehän on aivan vieressä. Tää on ilmeisesti vähän isompi. Isompi mesta tämä. Saattaa olla joku helpompi tai vaikeampi, riippuu osaanko mä. No. Se ei oikein ole semmoista piilopaikkakukkulaa missään lähellä. Siellä on dogeja. Tuolla on 2, 3. Sillä niinku vois vielä olla vissiin yks piilossa jossain. Ko. Tuo. Oh. Nope. Ei kun se oli vaan tynnyri. Noniin. Tuokin kasvi. Dot creepy. Maalaus. Pitäisikö mun heittää tonne joku kivi? Joo, ne kuulee sen. Ja sit sillä välin tää
toi. Toivottavasti ne ei huomaa. Taas nyt äkkiä. Siinä sun tilaisuutes voi mennä. Siinä. Älä nyt. Viisari, nähän on lähellä. No joo. Going to sound the alarm. This is not good. Noniin. No huhu, ei kerännyt sentään. Nää nyt ei mene ihan huomaamatta, mutta menkö, pistetään se sen piikkiin, että mulla on vähän ehkä ruosteessa toi. Banane. Ruosteessa taidettain suhteen. Missä täällä on? Handgunns. Siellä on jotain ilmanen. Joku ilmanen täällä. No joo. Ei pitänyt. Tosta. Noin. Sitten, mitäs tässä olisi vielä niinku 10 minuuttia ehkä nyt ainakin aikaa. Pitäisikö käydä katsomassa, mitä se bug meille täällä tarjoilee. Mä näki. Kyllä. Sitten äkkiä sinne monsieur'n luo. Äijälle, jos ei nyt mitään tapahdu, niin leikataan suoraan sinne. Suota tässä kattaa, kun mä hölkkään sinne. Ootko siellä hengissäkään vielä? Terve! Compass points down the hill. What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's too. A legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locusts to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, my guess is, Bon voyage, mate. No problem, I can make that. Merci. Pitääkö sinne vaan hypätä vai... Died. Tässä olisi ollut kiva olla tää. No kuitenkin se taito, että pystyy pysäyttämään hengitystä törkeen pitkään. Ylös. Kiitos. Noin. Täällä ei pitäisi kuitenkaan piraatteja olla, eihän. Mikäs tää? Mutta tänne vissiin pääsee muutenkin. Jos nyt vedetään vaan tehtävä läpi tästä. Tosta. Jaha. Sitten. Mitä? Täällä on piraatteja vai? Elää viiti. Ui kökkö. Came from over there. Thought it sounded like something. Sure. Shit! Tulkaas nyt muutkin siitä. No, onks niitä muita?
Tulee. No ei sitten. Onkohan ne täällä ylhäällä vastassa? Siinä. Au. Nyt on huono aika ladata. Next time. Oi, hitto, se on heavy. Tämä. Kiitos. Noi. Aha. No. Tämä on taas nopeita kauraa näin. Noin. Seuraava. Siinä. Nui. Mihinkäs mun pitäis mennä? Siinä. Terve. What? Tää on kyllä muakin vähän ihmetyt tässä. Surprise! This place is like a web. Oh shit. Mistä ne muut näkee? Sieltä vaan. Onko se heavy vai mikä se on? No, thanks. En mä juo. Sun pitäis tietää. Hyvä, sä oot kyllä heittää kännissäkin. Mihinkä ne loput meni? Näkyykö ne täältä? Siellä. Ei vissi. Noin. No, siinä. Joo, se oli tommonen raskas. Okei, noi piratit on ihan harmittomia. Tänne pitäis päästä. Aha. Death from above. En mä kyllä sitä tehnyt tahallani, mutta... Ei kai mun tarvinnu. Siellä on pullo siellä. Mitä, minne mun pitää päästä? Tonne. Ilmeisesti... Tästä. Ihmiset vaan jättänyt rahaa tänne lojumaan. Näyttää hapolta. No sitä se varmaan on. Thank you. Näitä tuntuu. Jaha, mä en tarvi niitä sitten enempää vai? En näköjään. Perse! Se oli vähän... ikävähkö yllätys.
Vielä. Noin. Kuin niitä enempää ei kai. Noin. Siitä, no se hirveen hapokasta vissi joku puulaatikot säilyy siinä. Noin. Siellähän heitä on. Marakattia jos jonkin muista. Noin. Selviäksi et. Et kai. Toivottavasti et. No, se oli vähän. Varpaan kynsi sinä syöpyi. No ja eikä se mitään. Eikä se mitään. Siitä. Täällä on päivänvalo. Haa. Samat sanat. Very nice. Siellä ei taas voi olla piraatteja. Koska niille ei tota avainta. Open sesame. Wow, this place is huge. Oh shit. Ei sinne kyllä, ihan kivan näköinen. Happo vähän on tommonen. Tommonen. Ja tästä selvästi. Aha. Joo, ei oo kiva olla tuolla alhaalla. Siitä. Ylös. Voi olla joo. Toi liekki hässäkkää minusta. Kuulen varaan. Se on jossain tuolla alla. Päästetään se pois sieltä. Ja tuolla puolella. Missä se sitten on? Tuollako? Siellä! Noin. Kai niitä on toinenkin. Oltava. Joo, useampikin. Aha. No. Noin. This guy was really, really crazy. Sure he was. Really, really crazy. Tonne pitää varmaan juosta kohta. Eikö? Veikkaan. Katsotaan mitä täällä on. Ei paina varmaan yhtään. Hyvin aukea. There you are. No, mitä tosta? Valoa.
You're not here. Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb? I have the knife. I'm coming. Meet me in my place. Yes. Unhappy reunion. Hetkonen, missä se nyt on? Ei kai sinne kauan mene, kun mä sinne hölvittelen. Tuolla. Tavalliseen tapaamme siellä. Hello. You found it. Go on, give it over. Keith first. All right. Through the door. You gotta hand it to the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style. Can you imagine getting shivved by this? It's like Shakespeare stabbing you with his quill. Keith. Please, no more. Please, I beg you. I can't take anymore. Hello? Ooh. Jason, you gotta get me out of here. I'm begging you, please. You gotta get me out of here, man. I'm getting you out, okay? Yeah, you promise? Vaikka, että se ei oo ihan rehellinen se äijä. Tuskin päästään meitä lähtemään. That, I am grateful, but... And, I'd really like to show my appreciation, you know. Proper. Like a man should. You said we could leave, you fuck! No, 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 actually, what I said was, Keith... could leave with you, but you're not going anywhere. We're walking through that door. You are what I say you are. I'll take you bloody if you like. I like my meat rare. Oopsies! Ah! Die! You sick son of a bitch! Tämä pitää seuraavaksi. Smash hole! Oopsie! There you go. I've got you. Jason? You sure he's dead? Everything's gonna be okay. Come with me, I know a place where you'll be safe. Noni. Se oli vähän niinku siinä. Daisy, Lisa, and Oliver are here. You'll be safe. Look, just... don't tell them about this, okay? I won't. I'm old as fuck, man. I thought I could handle my shit. And I can't. Look, you'll come back from this, all right? None of us will. I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time. Riley's dead. I'm sorry. He tried to escape and they shot him. Keith? I'm sorry. Keith! Please. Hey. Not Riley. Man, what happened to you? It's a long story. Let's get him cleaned up. They killed him. Boss and Hoyt, those motherfuckers. Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear. Hey. Jason, what's wrong? Riley's dead. You need to process this. Why don't you stay here? I can help. I can take care of you. Stop making this about us! What are you talking about? My brother just died, and I need to deal with it on my own, okay? Okay. Be here if you need me. Exit the cave. No.
Eipä kai siinä sitten sen kummempia. Kiitos seurasta, vaikka nyt vähän yksipuolista onkin tälleen niin kuin videon kautta, mutta jatketaan ensi kerralla. Ilmeisesti mennään tapaamaan taas sitä Sitraa tonne. Kauas. Joo. Nähdään siellä. Ensi kertaa. Morjes.